The Beatin vieraana on Markus Sundström, joka tunnetaan musiikkimaailmassa paremmin nimellä DJ Duracell. Hän on tehnyt mainittavan uran Suomen yökerhoissa ja kertoisitko hiukan musiikillisia taustojasi? Joo, mä oon tosiaan, mitäs mä nyt olisin, yli 10 vuotta näitä DJ-hommia tässä tehnyt ja kaiken näköistä on tullut nähtyä, että ei ole oikeastaan paikkaa, missä ei olisi tullut soitettua. Kaikki katselijoita hiukan kiinnostaa toi sun taiteilijan nimi. Se on aika erikoinen, niin kerroksä sä vähän mistä se on peräisin? No se on oikeastaan tullut silloin nuorempana, kun enemmän oli energiaa enemmän ja silloin ei pysynyt yhtään paikallaan, kun soitti noita musiikkeja, niin oli oikeastaan DJ-kopissa oli paremmat pideet kuin itse paikassa aina. Miten sä itse näet musiikkimaailman kehittyneen sun uran aikana? No se musiikki pyörii aina tietyissä sykleissä, vähän niin muotikin, että silloin kun mä aloittelin, niin silloin oli konemusiikki oli tosi kova juttu. Sen jälkeen se vaihtui rytmimusiikin pariin vähän sitä ja nyt konemusiikki on taas kova juttu. Tietenkin ne muuttuu hiukan eri tavalla ne aina musiikit, et ei niin ihan samanlaista musiikkia ole, mutta esimerkiksi näistä uusista EDM-musiikeista löytyy se sama, mitä itse kuuntelin silloin nuorempana semmoinen samantyylinen niin kuin suuntaus. Ja se tosiaan pyörii sykleittäin, että mä luulen, että tästä lähitulevaisuudessa ihan kohtapuoliin esimerkiksi nyt rupeaa tulemaan tuollainen rauhallisempi musiikki, eli tämmöinen fankahtava disco, mikä on vähän soinutkin jo, niin se on se seuraava juttu, mikä tulee. Sitten tippuu taas konemusiikki, tietenkin kaikki musiikit jää, kaikki uudetkin musiikit jää, mutta ne menee enemmän marginaalisiksi ne, ketä niitä sitten kuuntelee, ettei ole enää niin koko kansan musiikkia. Tällä hetkellä EDM-musiikki on se koko kansan musiikki hetken aikaa vielä tosiaan. Ehkä se parhain keikka on vielä tulossa, mutta mikä on tähän asti ollut sun paras keikka, mitä oot tehnyt? No parhaimmat, ei voi sanoa oikeastaan, että yksi pelkästään, mutta parhaimmat keikat on esimerkiksi kun baarit menee kiinni. Isot juhlat, abiristelyt esimerkiksi on tosi mukavia soittaa ja baarit menee kiinni, koska jengi tulee sinne ja silloin ihmiset unohtaa kaiken sen, mitä normaali elämässä tapahtuu, vaan keskittyy siihen bilettämiseen, niin se on kaikista kivointa aina soittaa silloin.